On, o sea, connector one. Me iré con... Yo. A ver, ¿qué es esto? Miks mennä? Yks on sillä vasemmalla. One may be coming for you. Yellow. Viimeinen kai jossain kujien päässä. Näissä. Noin. Jos viet, niin saa salomikki aikkos. Yks on 16 HP. Kuole. Nice. 60. Laatikolla oli. Viimeinen nice. Get rights. Kuulu oikeas. Me ei oo ihan... Salmiakki Aakkonen. Mietis sit. Sujata kirjekuore ja laita matka. Oho, jo heiksellä 36 kaappi, mitä vittu. Jätkä hän takoo vittu. Rauta on kulmaa! Sait. Juuso. Mitä? Sitten lataa elee vaan siinä kun... Sitten lähetetään. Se on rikki nyt. Aiti, et siellä on. Taustalle. Lähetetään B. Yks on kaupassa ja yks on saitille. Hyvä. Kaupassa oli se vitun jääkaapin päällä tai mikä se oli. Joo joo. Mäpura. Mulla kiinni. Mä olla kauppa. Nice. Ninja! Kuulosti olevan joku ei. Se... Lä... Se... Ja... Mitä? Tuplat! Homo! Valossa vittu kun tuplat valoista. Mä ei helvetti kun joku tyni. Nyt ei pusketa, ei pusketa. Don't push, push, don't. Nyt kävi tää mennä. Nyt kävi tää. Sorry. Mutka sä yks. Oliks on... On. Tää laita paska! Plantti, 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 plantti! Ei tässä mitään plantta te kerkee kato. Kytä vittu. Ei tässä mitään kerkee plantta. Onks saitilla joku? Saitilla vihu. Saitilla vihu sen savussa. Panin savu. Ei. Ja! No siinä on vihu jossain. No vissiin minua. Mä pelän ikään nyt se hyvänä. Se kuoli joo, älkää ampuko tähän. Mutkas tulee joku.